Hei, mun nimi on Ossi Valpia ja mä toivotan teidät tervetulleeksi T-Backpackersien mukaan teen ihmeelliseen maailmaan. Nyt matkaan, jossa pääset T-Backpackersien mukana reissaamaan Suomesta Sri Lankaan, tutustuen teen ytimessä oleviin ilmiöihin, ihmisiin ja mestoihin. Pääset tilanteisiin, jotka opettavat meille tämän terveellisen ja historiallisesti merkittävän kasvin salata. Kun mokkamasala on rekki päällä, niin meille maistuu tällä mozzachino ja mitäs sä juot, Petra? Mä joon vihreätä kiinalaista teetä, tämmöistä hyvin kukkaisaa ja kevyttä. Kippis. Se on semmonen homma, että me ollaan täällä Suomen linnassa, ilmeisesti itäisellä puolella ja tuossa takana on Lelumuseo ja Samovaribaari, jota sinä, Petra, meidän tieteen mukaan pyörität. Joo, kyllä. Ja Lelumuseo myös. Eli ne on ihan saman Y-tunnuksen alla toiminimellä pyöritän tästä museoa. Se on vähän niin kuin pyörittäisi omaa kirkkoa tai jotain. Ymmärrän. Mutta tosiaan Samovaribaari on syntynyt siitä ajatuksesta, että kun Suomessa nyt ei ehkä museolippuja myymällä oikein tule toimeen, niin sitten piti olla jotain tarjottavaa niin kuin niille, jotka ei sitten haluakaan ostaa museolippua. Taikka sitten jos osa seurueesta menee museoon, niin osa voi sitten jäädä kahville. Ja tuossa muutama vuosi sitten niin sitten annoin meidän kuppilalle nimeksi Samovar Bar. Ja siellä on aika paljon noita vanhoja samovaareja siellä hyllyn päällä näytillä. Ja sitten kun olen itse tee-ihminen, niin tykkäisin keskittyä tuohon teehen. Toki meillä on kahviakin tarjolla, hyvät kaffaroosterin kahvit, mutta tämä tee on niinku sellainen, että musta siitä on kiva niinku tehdä kaunista ja sen puolesta on kiva puhua, koska se on kuitenkin edelleen vähän semmoinen altavastaaja. Milloin sä oot löytänyt teen? Voi kuule, mä varmaan synnyin vuonna 1966 teekuppi suussa. Meillä on aina juotu teetä himassa. Ja sitten sellaiseen niinku, itäsuomalaiseen tyyliin, että juotiin teetä tyylin läpi aterian ja sitten jälkiruoksi kuppi kahvia. Joo, että silleen on teehen tullut, enkä mä koskaan niinku oikein tajunnut edes, että tee on mikään juttu, koska se on niin luonteva asia ja osa elämää. Ja edelleenkin on siis sekakäyttäjä, että juon myös kahvia. Ja mun mielestä se on tosi niinku kans sitä, että ei teen ja kahvin tarvitse olla kuin kissat ja koirat, kun molemmista voi nauttia suuresti. Niin, jotenkin mustavalkoista ajattelua joskus suositaan, että se on niin kuin jompi kumpi. Niin miten sä itse koet kahvin ja teen kuluttajana? Miten ne tasapainottaa toisiaan? No mun mielestä hirveän hyvin. Et kun mä ainakin siis juon paljon teetä, mutta siis kyllä mä sen yhden kupin kahvia päivässä tykkään saada. Taikka sit voi olla, että mä illalla huomaan, että nyt alkaa vähän päätä särkeä, niin sit pitää hauduttaa oikein vahvaa teetä tai ottaa se yksi espresso. Tai en mä ymmärrä, että miksei niitä voi syödä ristiin. Toki on paljon tee-ihmisiä, jotka ei juo kahvia, koska se ei sovi heille. Se on tietenkin eri asia. Aivan. Mutta mulla menee molemmat, enkä mä väitä, että se, että mä kahvia juon, niin mitenkään mun makuhermoja niin rasittaisi, enkä mä maistaisi näitä hienostuneita nyansseja vihreässä teessä vaikka. Onko tällaisia väitteitä? No kuule, kaikenlaisia väitteitä. Se on vähän niin kuin, että kuinka tupakoitsija voi olla kulinaristi. Niin välillä kahvi ja tee on myös tällaiset, että ne on niin vastakkain, että hohoi. No tässä itse asiassa on just cappuccinon ja matchan risteytys. Niin. Tässä yksi tapa, miten tällaista kahvia teemaailmaa yhdistetään. Joo. Haluatko kertoa hiukan tästä juomasta? No siis toihan on että siinä on se matcha siellä pohjalla ja sitten siihen pannaan se höyrytetty maito. Ja se tehdään ihan samalla lailla kuin cappuccino, mutta se espresson sijasta siellä on se matcha. Ja se on pikkusen erikoinen tuttavuus, mutta kyllähän se on teemaailman espresso toi matcha, että siinä on niin paljon sitä piristävää vaikutusta ja potkua, että siinä mielessä mä en yhtään ihmettele, että nämä matchalatteet ja matchatsinot on juttu. Suomen linnassa käy paljon turisteja, siis suomalaisista aina kaiken maalaisiin ihmisiin, niin millä lailla se näkyy tuossa teepuolella esimerkiksi, että mitä ihmiset kuluttaa? Tämä kiinnostaa meitä paljon. Joo. Siis meidän asiakaskunnassa on tosi iso osa ulkkareita ja siis Suomenlinnassa käy semmoinen reilu 1 miljoona ihmistä vuodessa. Niistä on joku semmoinen 250 000, kun on talvella, muut on kesällä. Ja meillä on siis, tulee selkeästi semmoisia ihmisiä, jotka tulee fiilistelemään sen,
että juodaan teetä puutarhassa Suomenlinnassa ajatuksen. Että niinku tämmöisiä teeturisteja, että eivät ehkä muuten niin paljon teetä juo. Sen vaan jotenkin vaistoaa siinä tilanteessa, että se on semmoinen eksoottinen ja silloin on tosi ihania tällaiset, kun on niinku, että se on niinku kaunis se teeasia, että se on kivasti laitettu ja sitten otetaan paljon valokuvia ja näin. Ja no sitten meillä käy tietysti sitten nämä kansalliset erottuu, että esimerkiksi aasialaiset, niin niille nämä matcha-latteet ja macchiatinot on ihan kauraa, mutta sitten taas toisaalta kun on Euroopassa, niin ne kyllä juo mieluummin ehkä sitten sen cappuccino tai kaffelatten, kun ollaan tämmöisen kahvin sijoilla. Ja sitten on nämä britti- ja aussituristit, jotka on todella tiukkaan fiksaantunut siihen English breakfast-tyyppiseen teenjuontiin. Ja mä oon taas sitten huomaan, että mä oon silleen lapsellinen, että mä otan nämä teeasiat jotenkin niin henkilökohtaisesti, että vaikka mä kuin sanon tälleen toisella suulla, että totta kai, että laittakaa vaikka nallekarkkeja sinne teekuppiin, että se on ihan oma asia, pääset syöt teetä ja nautit siitä, niin silti mun on esimerkiksi vaikea ymmärtää sitä, että laitetaan maitoa ja sokeria joukkoon. Ja sitten kun mä en ole sitä English breakfastia ottanut listalle, kun mä en itse tykkää siitä. Ja nyt mä oon taas niinku vaipumassa siihen, että okei, kai mun täytyy ottaa se, koska laittakoon siihen sit sitä maitoa ja sokeria. Niin, onko täällä muita vaihtoehtoja Suomenlinnassa hakee? Onko kilpailija lähimpänä sitten? Niin, no eipä ne, kun ne tilaa sitten jotain muuta, niin kuin esimerkiksi meidän omaa teesekoitusta, mikä on semmoinen venäläistyylinen musta tee, niin ei tämä ole mikään maitotee, tämä on tämmöinen venäläistyylinen pitkä haudutusta kestävä, hyvin kirkas ja isolehtinen tee. Ja sitten kun siihen pistää maitoa, niin sitten tulee ihan semmoinen jotenkin vetinen mun mielestä. Haiskahtaa ihan siltä, että pitäisi tehdä sivistystoimintaa tässä asiakkaille, että ensin käydään semmoinen lyhyt koulutus läpi. Niin joo. Näin tilaat oikein. Niin, ja ainakaan nämä teeluudut on sellaisia, että on varovainen. Mutta siis mä oon ottanut sellaisen ystävällisen tavan, että mä aina sanon, että heille, että please taste it first before you add the milk. Kyllä. Ja sen kun sanoo silleen niin kuin tosi ystävällisesti, niin sitten nojaa sille, oh yes, I promise. Anna edes mahdollisuus. Joo. Hei, kuulin, että Petra järkkää jatkot tossa yläkerrassa. Pitäisikö mun saa mennä? Nyt mennään. Hei, nyt on tultu jatkoille tänne Samovaarin lelumuseon yläkertaan. Ja niin kuin kunnon jatkoilla ja hiukan venäläishenkisillä jatkoilla tähän kuuluu vodka. Onhan nyt kuitenkin jo maanantai-iltapäivä. Kyllä. Ai että. Tässä on oppia, että kameralle voi valehella, että nyt on lauantai-yö, mutta tuo valo ehkä saattaa vähän hämää. Niin, ja sitä paitsi se on paljon ylellisempää, että voi maanantai-iltapäivänä. Kyllä. Tervetuloa. Kiitoksia. Nastarovia. Nastarovia. Puhut tuosta, että kahvi saattaa vaikuttaa joidenkin mielestä teen nauttimisen aromeihin, mitähän tämä vodka tekee. Onko nyt puhdistettu? Nyt on jo varmaan sisäelimet desinfioitu, että voi ryhtyä juomaan teet. No mitäs meillä on jatkoilla ohjelmassa? No mä ajattelin kysyä heti ekaksi, että haluatko juoda kupista vai lasista? No mä voisin ottaa lasista tällä kertaa, Okay. kiitos. Tässä olisi tämmöinen hieno neuvostohenkinen lasi, missä on Kremli ja Sputnikit ja systeemit. Ja tässä on tämmöinen hopeinen Viipurissa tehty 1900-luvun alussa suomalaisen kultasepän tekemä. Mä valitsen tämän Pokemon. No tässä se Pokemon. Yes, kiitos. Ja mitäs sieltä löytyy? Tää on, nyt on Kusmiteen semmonen Russian breakfast, tää blendi. Mitähän mä nyt joisin? No herrat juo laseista ja daamit juo kupeista. Upeita. Tämän. Tehdään näin. Joo, mä rakastan venäläistä posliinia. Ja sitten mä oon koittanut kauheasti olla keräilemättä näitä kuppeja ja muita, mutta näitä kannuja, niitä kertyy. Niitä on jotenkin ihana ihailla, mutta jos on kuppeja, niin kokonainen serviisi, niin sittenhän mikään tila ei riitä sille. Mä tässä katon sun taakse, niin sä koetat olla keräilemättä ja ilmeisesti on aina onnistunut. Tuolla on kuitenkin aika paljon kuppeja, mutta enemmän kannuja kuitenkin. Joo, ei mulla ole kuin 2 serviisiä ja muut on sitten kannuja.
Mikä on saanut sinut tämän hulluuden partaalle? Jos voi sanoa. Se on taas näitä kotona opittuja asioita, että kun tämä on venäläinen vanha talo, 100-vuotias talo, venäläisen upseerin rakentama talo tai armeijan kapteenin rakentama talo, niin, niin jotenkin se venäläisyys vaan sopii tänne. Musta tuntuu, että jos mä asuisin talossa, mikä olisi joku ultramoderni 60-luvun viritys, niin mä varmaan lähtisin jotenkin siihen mukaan siinä sisustuksessa ja muussa. Mutta täällä tämä venäläisyys on imassu. Ja tietysti kun ollaan Suomenlinnassa ja täällä me ollaan kuitenkin 100 vuotta oltu Venäjän vallan alla, niin täällä on aika iso tämä venäläisvaikutus kaiken kaikkiaan. Niin kuin, ei voi olla ajattelematta. Eihän me ehditty olla kuin 50 vuotta Ruotsin alla täällä Suomenlinnassa. Ja mä nyt laitoin tähän sulle sen venäläisen teekattauksen. Tämä on upea. Tässä on hei, saako olla jotain pientä naposteltavaa teen kanssa? Siinä on venäläisiä vesirinkeleitä. Sitomaan vodkaa. Joo, ja sitten no sitten usein venäläisen teen kanssa on sitruunalohkoa tai hilloa, mutta taas tämä mun puritaanisuus siinä, että miksi pilata hyvää teetä, niin mie en laita kyllä koskaan sitruunaa enkä hilloa teehen. Mutta hillo on aivan ihanaa närpittynä silleen pikkulusikalla teen ohessa. Ja sitten tietysti teetarjoiluun kuuluu, mun mielikuvissa tämmöiseen venäläiseen teetarjoiluun kuuluu niin tämmöiset puutarhan antimet, niin kuin mustaherukat ja mansikat. Sitten nämä on semmoisia venäläisiä, sanotaan kefireiksi. Se on semmoinen vähän niin kuin iso marshmallooni ja sitten siellä välissä on hilloa. Eli onko tämä vähän niin kuin aika pirteä maku kyllä. Joo. Tämä on vähän niin kuin mikä tää on tää kovempi versio vaahtokarkista. Siis tämä on täysin kova. Mikä se on? Mä en tiedä. Hetkinen. Ei marsipaani kun... Siis se... Ihan samannäköinen, mutta täysin kova. Mä en löydä sitä sanaa. Okei. Mikä? Mulla tuli vaan niinku vaahtokarkit itellä tulee mieleen. Polyuretaani. Perinteinen venäläinen polyuretaani jälkiruoka. Sokerille ja sitruunaa. Niin.